olisi siis kiva nähdä, että kaikki nämä huhut, että nyt ruvetaan vaihtaa kuljettajia ensi kaudelle ja Webber olisi menossa Williamsille, niin se voisi olla aika mielenkiintoinen asetelma, että mä uskon, että Webberillä olisi aika paljon annettavaa kyllä Williamsin tiimille. Mielenkiintoista nähdä nyt myöskin, mikä on Takuma Saton vauhti toisella Bar Hondalla. Sato ajaa vasta tässä vaiheessa, koska hän joutui jättämään ensimmäisenä tuolla leikin kesken tai ensimmäistä joukossa tuolla Monakossa. Vielä Webberistä sen verran, että missään tapauksessa en tarkoittanut myöskään häntä osoitella sormella, vaan nimenomaan vähän sääli. Kovaa tulee Sato, hei. Vaikka teki pienen virheenkin tuolla noin, niin silti tulee todella lujaa, hei. Siinä on tulossa nyt erittäin kova aika. Takuma Saton kausi on ollut myöskin aivan erinomainen parista keskeytyksestä huolimatta. Hän on 8. tällä hetkellä 8 MM-pisteellä ja jossain kirjoiteltiin, että hän ei ole enää MM-sarjan yleinen vitsinaihe. En tiedä, onko sellainen koskaan oikeastaan ollutkaan, mutta nyt on ainakin todistanut vauhtinsa ja katsotaan mikä on tuo toisessa väliaikapisteessä tuo vertailu sitten Michael Schumacherin. 1.05.821 oli Sumin aika tuossa kohtaa ja vieläkö pitää puolella sekunnilla pistää Sato pohjat. Huima joo, että kyllä on Satulla kova vauhti päällä nyt, että Sato on just ollut semmonen kaveri kans, että edellisellä Formula 1-urallaan niin tietenkin niin teki paljon virheitä ja kolaroi ja aina oli väärässä paikassa väärää aikaa, mutta nyt tuli oikein se tiimi, teki testiä paljon Hondalle tuossa välissä ja Barrille tietenkin ja justiin kaikki näin, niin puolen sekunnin, melkein 60